Yleispelaaja Atte Kyrölä, uusi seura Saimaa Volley. Minkälaisia ajatuksia tämä uusi seurajärjestelmä itsessä herättää? No alkuun se tietenkin oli vähän silleen, että no mitäs tästä nyt oikein tulee, että kuitenkin ihan uusi juttu Suomessa ja varmaan nyt hirveästi maailmallakaan nyt tämmöisiä ollut, mutta kyllä mä ihan positiivisesti oon silleen yllättynyt, että ihan hyvin on toiminut omasta mielestä. Myös uusi valmentaja Italiasta, Giovanni Torzio. Minkälainen mies hän on? No, temperamenttinen italialainen mies, että kyllä mä itse ainakin oon tykännyt reeneissä olla ja on mukava lähteä reeneihin, kun reeneissä on porukkaa ja muutenkin tietää, että yleensä on ihan hyviä reenejä, tai aina. Tai ainakin valmentajasta ei ole jäänyt kiinni, että ei olisi hyviä reenejä ollut. Kausi alkoi 2 tappiolla. Minkälainen tunnelma joukkueessa tällä hetkellä on? Hyvä tunnelma, että ei tässä vielä olla mitään hirveän suurta hävittyä. Että ensimmäinen peli meni jännityksen piikkiin mun mielestä, että siinä kuitenkin kaikilla on uudet kaverit vieressä ja toisessakin pelissä oli paljon hyvää, että se viimeinen erä sitten vähän mustasi sitä hommaa, että siinä oli kuitenkin 2 hyvää erää pelattiin. Perpo on kuitenkin aika vahva porukka tänä vuonna. Lauantaina vastassa iskuveikot. Millä keinoin voitto tuosta ottelusta otetaan? Puolustuksella ja torjunnalla ja sitten hyvällä vastaanottohyökkäyksellä, että eiköhän ne on meidän juttu nyt sitten. Miten ottelu lauantaina päättyy? Kyllä mä veikkaan, että 1 erää annetaan iskuveikoille, että ei sentään ihan 3-0 päästä juhlimaan.